On tammikuun vuonna 1156. Suomessa satakunnassa sataa lunta ja pureva pakkanen kylmettää matkamiehen poskia. Hän ei kuitenkaan ole kuka tahansa satunnainen matkailija, vaan Ruotsista Suomeen tullut piispa Henrik. Hänen tehtävänään on saada suomalaiset luopumaan omista jumalistaan ja omaksumaan uusi uskonto kristus. Ilta hämärtää, kun piispa Henrik pysäyttää väsyneen hevosensa maalaistalon pihaan. Koristeellisen piispan kaapun sonnustautunut Henrik astelee sisään maalaistalon. Talon isäntä Lalli on poissa, mutta Henrik pitää saada yösiä ja syötävää tyhjään vatsaansa. Talon emäntä Kerttu suhtautuu epäillen vierasta kieltä puhuvaan muukalaiseen, eikä anna vieraille syötävää. Tästä piispa suuttuu ja ottaa syötävää ja juotavaa itselleen sekä heinää hevoselleen. Poistuessaan talosta hän heittää muutaman vantin pöydälle. Lalli saapuu kotiin. Kerttu kertoo Lallille vieraasta ja hänen huonosta käytöksestään. Lalli suuttuu, ottaa kirveen matkaansa ja lähtee hurjastuneena huonokäytöksisen piispa Henrikin perään. Viimein Köyläjärven jäällä Lalli saavuttaa edelleen matkaavan muukalaisen. Vihaisena Lalli hyökkää piispan kimppuun ja tappaa hänet kirveellä. Palvelija yrittää elvyttää Henrikkiä, mutta turhaan. Palvelija yrittää kostaa Lallille. Lopulta he molemmat makaavat kuolleena maassa, ja Lalli on voittanut. Laiva saapuu Turkuun ja keskiaika alkaa.